60 kunnon kumella. No. Joo, kun me ollaan Harrin kanssa jo koklattu, vaikkei tää mikä TM-testihonda olekaan. Ei todellakaan, on tää niin pahasti ruostunut puhki monesta paikasta, mutta tälläks te niitä Ruotsin rundeja aikoinaan heititte? No tällä. Joo, ja joskus oli molemmilla oma mopo ja muu bändi matkusti kävellen tai liftaamalla. Me nimittäin vierailemme tällä kertaa erään Suomi-rokin legendan Henrik Henkka alias Hinkki Hakmanin luona täällä Kirkkonummella. Minun nimeni on Jöstä Sundqvist ja tällä hetkellä tätä haastattelua tehdään täällä Karlsgårdin kalastajahuvilan terassilla tai tällaisella katetulla kuistilla. Sä kerroit itse omin käsin rakentaneesi tämän kuistin tähän kulttuurimiljön päärakennuksen eli kartanohuvilan seinustalle, vaikka kyseessä nyt onkin arvokiinteistö ja tätä nykyään myös suojelukohde. Tai näkyykö se, että tämä on itse duunattu? No kyllä sen heti huomasi, kun tuolta tieltä tänne päin tullessa katseli, vaikka tämä sinänsä ihan taidokas rakennelma toki onkin. Ja tästäkin voi nyt päätellä, että isännällä pysyvät työkalut edelleen käsissä, eli ilmeisesti se sähköskitan tai kitaran soittokin sujuu suhteellisen mutkattomasti vielä tänäkin päivänä, vai kuinka? No, mä Jackille sanoin, kun se kilautteli ja koitti houkutella keikalle, että eiks vähempi riitä? Niin. Kun me ollaan Harryn kanssa nykyään maton kutoja, tai mä itse virkkaan mieluummin vaikka tällaisia asusteita. Niin, sulla on nyt päällä näitä sun omia Joo. itse virkattuja. Kun mä oon itse nyplänyt tämän Bräisän ja nämä byysat ja slipoverin ja no. tähän kuuluu vielä sellainen maksipituinen villatakki ja jos sä kylät 10 sentin päästä niin näin bögiä, niin sä honat, että Herre Jeesus, näähän on farkut, vaikka ne on liian löysät. Vakas haudi. Jörnimisen jälkeen toisiksi parasta ajantietettä taitaa olla Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman kuunteleminen. Ja jos mä satun olemaan yksin, niin mä saatan tehdä sitä yhtä aikaa. Ja tohon vedettäis vaan joku peräkärry keskelle pihaa ja bändit skulaamaan kuin viimeistä päivää kännyt kohmeessa. Niin kuin 60-luvulla, kun ei aina ollut tietoa, että löytyykö liiteristä edes sähköä. Näin kai se oli siihen aikaan, joo. Mä Harman Jogille tai Jackille jo luettelin niitä esiintyjiä ja se oli ihan niinku et oop doobie ja bibba balula, kun harvoin täällä Härmässä sattuu samoille kinkereille Gold Brothers ja Tuuli ja Heinonen ja Mikroskooppi ja Seven Eights. Jos nyt sieltä nimekkäimmästä päästä käydään läpi sitä esiintyjälistaa. Siis nämä oli nimekkäitä esiintyjiä. Nimenomaan, juu. Esimerkiksi Gold Brothers, ja Roudari oli gameissa mukana jo vuonna 1966. Aha. Kun se meidän Englannin ja samalla koko maailman vallutus oli näin lähellä. Liippas läheltä. Joo, sä voit tuosta tsekkaa niitä arvosteluja. Katsotaas, mitäs täällä. Ja siinä on fotojakin niistä jameista, kun pukkaisi päälle sitä keikan tynkää niihin Lontoon klubeihin. Niin, tässä englantilaisen Tram-julkaisun keikka liitteessä vuodelta 1966, eli tää on syyskuun numero. Tässä teistä on lähes koko sivun juttu ja ainakin kirjoittaja Jeff Beelin mukaan Ilta Skandinaavien seurassa oli ihan groovy. Vaikeuksia tuotti vain ymmärtää, mitä tukholmalaisbändi Jinglersien laulusolisti lauloi. Svengailin Dorothy-klubilla koko illan ymmärtämättä sanaakaan, mitä norjalaisbändin beatnik-tukkainen keulahahmo luultavasti englanniksi esitti. Samana vuonna eli 66 sekä Kuva Aitta että Hopeapeili lehdissä oli Jinglers-yhtyeen Lontoon valloituksesta isot jutut. Tosin kiinnostuneena seurattiin myös yhtyeen jäsenten edesottamuksia armeijan harmaissa. Eli te ainakin Harryn kanssa taisitte päästä tai joutua aliupseerikouluun. No Harry pääsi ja mä jouduin. No niin. Tosin vaan 8 päiväksi, kun sit rupes vanne kiristää pään ympärille. Kun Dösessä saattoi joku fänikiima purskahtaa itkuun tai nauraa päin näköön, kun se hokasi ne harmaat pussihousut. Kun niissä oli väärästä päästä leveät lahkeet. Ja pussihousuissa tuppaa olemaan, joo. Enkä mä muutenkaan mikään ruutiperse digannu olla. Kun Harry ja Nisse pääsi laivastoon ja mä en, niin siitä saa vieläkin kuulla. Tietysti, joo. Vaikka mulle oli kyllä yllätys, että ne styylas keskenään jo siihen aikaan. Harry ja Nisse. Kun se ei ollut silloin vielä kovin yleistä ees laivastossa. Välillä pitää vaan huomauttaa, että älä niitä omenoita tai fibluja haravoi. No eikä niitä niin, haravoi. Kun ne pitäis blokkaa johonkin koriin tai kassiin ja roudat torilla, kun niistä saisi hintsuu, kun se on luomukamaa. Aha. Ja mä käyn itsekin skeidalla tuossa puujuurella. Omenapuujuurella. Joo, mutta nää pitää kyllä sit pestä tai huuhdella hyvin, ennen kuin näitä voi ruveta skruunaan. No kyllä. Tän jo lähes legendaarisen Jinglers-vaiheen jälkeen bändi vaihtoi rumpalin ja laulusolistin lisäksi sitten myös nimensä. No joo. Mä sanoin Harrylle, että mulla olisi tiedossa Hertsikasta yksi pop-laulaja. Ja se oli heti, että jee jee ja jebulis. Ja samalla kun Jackie tuli mukaan kuvioihin, se lieholetti sen kanssa. Se rupesi liidaa sitä juttua, kun se oli meistä ainoa, kenellä olisi raitta tai grammari, eli levysoitin. Siis Harman Jukala. Just. Että
Aika nopeasti me totuttiin ajatukseen, että bändin nimi on Lenny Williams and the Hash. Tai aluksi oli Jack Dylan, kun Jackie diggasi siihen aikaan Dylanista. Näin mä muistasin, että... Joo, mutta Jack... ei onneksi kuitenkaan välttämättä vaatinut sitä nimeä niin kuin väkisin Jinglersien nimeksi. Sitten tuli sitä aika nopeasti pelkästään The Hash. Ja sillä nimellä se bändi keikkailee kai vieläkin. No, Lietteen Teron tätä ohjelmaa ja haastattelua varten keräämien lehtitietojen, eli Nyanssilehden laajamittaisen artikkelin mukaan The Hash hajosi omaan mahdottomuutensa kuitenkin vielä samana syksynä, tai oikeammin toinen puoli, eli Rysty ja sinä päätitte perustaa The New Jinglers-bändin, joka sekin kaatui jo heti alkumetreillä. Ja no niin. Velipoika Harry yhdessä Jackie Harman kanssa jatkoi The Hash-nimelle ja levytti jo 70-luvun alussa näitä rock-klassikkoja uudelleen suomeksi tekstitettyinä, eli mukaan kuvaan astui siinä vaiheessa mies nimeltä Tero Liete. Ja loppujen lopuksi luvassa oli kuin olikin huusholli-piispaa ja herkkuparrua. Riippakellit roikkuen Ismo käytteli instrumenttiaan kuin aikamies, joten lahjoitin hänelle lemmenlippaani avaimet ilomielin. Kuntosarvi sykähdellen hän työntyi syliini ja antoi heti aamutuimaan aikamoista haipakkaa. Kirjoita ja kerro, kuinka Koe-eläinpuisto -ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radio Mafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Siis Radio Mafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024 Yleisradio. Tai mä oon aika vähän tyytyväinen, että kun vaan on joku tällainen torppa tai tölli ja kartana. Pari 300 hehtaaria luonnonkaunista maisemaa ympärillä. Vaatimattomasti. Välillä pääsee vähän seglailee tonne skönelle omalla paatilla, niin mitä muuta ihminen enää kaipaisi. No, tietysti hynettoa tai hynkkyä, mitä mulle kylkilahtaa tilille niistä vanhoista jutuista, vieläkin, mitä silloin ajettiin sisään, kun tokaa kertaa valotettiin maailmaa. Eli Harryn kanssa tutustuttiin valitettavasti Tarjanteen jamiin, ja siinä kului sitten 3 vuotta yhdessä hujauksessa, kun mä en edes muista, että mä olisin edes syönyt mitään tai vaihtanut niitä kledyä tai peseytynyt kertaakaan. Vai ne? Kun se oli niin hirveet hösäämistä ja sellaista sekoilua, että ihmeet sit selvittiin hengissä. Teroliätteen tekstit käännätettiin kuitenkin Suomi-Englanti-seuran kieli-instituutissa englanninkielisiksi ja yhtye esiintyi 3 illan aikana yhteensä 14 keikalla Lontoon klubeissa ja pubeissa, joista Ding Ling-klubin keikkaa oli seuraamassa myös Flash-lehden Pam Hughes. Ja Pam toteaa, bändi oli sanalla sanoen kammottava. 10-minuuttiset kitara, basso ja etenkin rumpusoolot sekä täysin käsittämättömästi englantia äänähdellyt laulaja saivat minunkin ensivoimaan pahoin ja sitten poistumaan paikalta vähin äänin. Toki sekin on mahdollista, että he lauloivat ja esittivät kappaleitaan omalla kielellään norjaksi. No mä en nyt viitti nimeltä mainita tai mainostaa, että kuka meistä pääsi päräyttää sitä pimua niissä jatkopippaloissa jonkun lordin kartanossa. No. Mulla on vieläkin sen päämin osoite mun lämiskässä. 80-luvun alussa muotiin tullut taiderock ja uusi romanttisuus tekivät myös sinuun sitten niin syvän vaikutuksen, että osallistuit ensinnäkin Euroviisukarsintoihin, joihin palataan vähän tuonnepana. Ja sen lisäksi luovuit kitarakokoelmastasi ja hankit niistä saaduilla rahoilla niin sanotun roikkukeyboardin, eli muovisen kaulassa roikotettavan kosketinsoitin syntetisaattorin ja julkaisit soololevyn vaatimattomasti salanimellä Amadeus van Beethoven. Ja matka emännän eli oppaan ominaisuudessa mä toivotan teidät kaikki tervetulleiksi mukaan matkalle. Eli samat sanat myös kaikille kuuntelijoille. Pysykäähän kuulolla, kun Koe-eläinpuiston kärkiryhmä ryhtyy taas toimeen ja matkustaa halki koko Etelä-Amerikan. Meksikosta Väli-Amerikan kautta kohti kaukaista Kapornia. Ja kaikki tää 3 viikossa, jos hyvin käy. Señores, por favor, e vamos a la playa! Kurru, kukku, kukku. Kuin tähtiradalla, kiertää yössä ladalla, isännöitsijä on vielä valvo asukkaiden unta. Vain katu lyhdyt tuikkivaa, kodittomat koirat ruikkivat, kylvän juurelle kun kertynyt on taas.
piti valkoista lunta. Eli me nautimme tässä samalla aitoa venäläistä samovaariteetä, eli chajua tai chaikkaa täällä Karlsgårdin kuistilla, kun keskustelemme Hinkki Hagmanin musiikillisesta menneisyydestä, johon hyvin keskeisesti liittyy myös avovaimo Natalia. Joo, mutta hän ei puhu sit sanakaan suomea. Jonka kanssa olet työskennellyt muun muassa syksyn sävel- ja euroviisukuvioissa viimeksi viime vuonna, kun osallistuitte molempien kilpailujen karsintoihin. Ja itse asiassa tästä Vetters Moja Dul-kappalesta tuli jopa jonkinasteinen hitti ja paikallisradioasemien soittolistojen top 10 suosikki, vaikkei tämä Suomea sittemmin euroviisuissa edustanutkaan. Ja niillä pätäköillä tai fyrkendaaleilla korjattiin sitten tämä vesikatto, eli no niin. Pantiin uudet pellitykset ja pihalle perinnekivipäällysteet, kun tässä oli aikaisemmin asfaltti. Eli ne esiintyjäsäätiön stipendirahat eivät suinkaan menneet hukkaan, vaan näihin erilaisiin kunnostustöihin täällä Karlsgårdissa. No kyllä sitten siellä sit 300 donaa kiskattiin ekaksi kurkusta alas, mutta lopuista mulla on kyllä koitit tallessa. Niin sitä taiteilija-apurahaa myönnettiin sulle taannehtivasti yhteensä 310 000, eli aika edullisesti sait teetettyä nämä musiikkitalon kunnostus- ja muutostyöt. No, kun työ tai se duuni ei maksanut mulle mitään, kun kaikki frendit tuli tänne niin kuin lamantappo talkoisiin. Eräs tärkeä ja hyvin mielenkiintoinen vaihe sun pitkällä urallas on ollut yhteistyö alun perin argentiinalaisen kitaravelho Jose Javier Kaltenbrynnerin kanssa, joka on jo vuosikaudet vaikuttanut Yhdysvalloissa ja ollut omalta osaltaan mukana luomassa niin sanottua Fritzko-soundia. Ja teillä oli pitkään yhteinen bändi Dr. Siegfried, jonka tumman puhuvasta Fritzko-tykityksestä voitaisiin tässä välissä kuunnella malliksi vaikka yllättävänkin kepeästi rullaava versio kappaleesta Cadillac. Se oli mulle sitten siinä vaiheessa ihan sama, että mitä tehdään ja duunataan, että kunhan siitä sai hilloa niin kuin huulten väliin. Eli sä keksit kuitenkin itse, että sä osaat laulaa, tai teit tämän sinänsä tärkeän havainnon missä ja milloin. Tietysti joku koiraleuka voisi kysyä myös, että miksi? No, Jackie tai tämä asemapäällikkö, eli vanha veturi alias J.J. Harmam, kysyi multa Lietsun eli Liettentöpön polttareissa, että osaanko mä laulaa? Yeah. Kun se oli jollain työmatkalla Tokiossa itse käynyt kiekasemassa ekan kerran karaokeeta. Tästä on jo toin yli 10 vuotta aikaa ja mä sanoin, että mä en tiedä. Ja seuraava mitä mä muistan on se, kun mä oon menossa studioon purkittaa mun tokaa soololättyä. Mitä myytikin ihan kivasti, jotain yli 1000. No tosi, niin. Tosi kuulemma niistä 900 tilas Yleisradion nuorten toimitus, mistä säkin oli silloin duunissa. No jo tämän kummallisen koukeron tai lyhyeksi jääneen iskelmauran aikana sä löysit itsesi sitten myös kokeellisen Rhythm and Blues-yhtyeen Basementin Englannin kiertuelta. Ja rundilla tuli esiinnyttyä myös aika tutuissa mestoissa, kuten surullisen kuuluisen Dorothy Clubin lavalla, missä sä tuurasit bändin ripuliin sairastunutta solisti Jamie Cummingsia ja tietysti aika huonolla menestyksellä, tai kuten Daily Business Journal-lehden rock-arvostelija Eli Westman toteaa, luultavasti laulusolisti lauloi englanniksi, joskaan en ole asiasta täysin varma, ja tällaista roskaa kehdataan vielä kutsua kokeelliseksi rhythm and bluesiksi, kerrassaan hävytöntä ja unfucking believable. 19.21 nahkat on yleensä niinku kauneimmillaan. Tosi siihen vaikuttaa myös se, että samaan aikaan tulee Radio Mafiasta lauantai-iltana koe-eläinpuisto-ohjelma, eli Olavi Granström Show. Siis Radio Mafian taajuudella lauantaisin kello 19.21. Totta kai sitä ottaa niin kuin opiksi. Tietysti, tai itteensä, kun keikan jälkeen jopa rumpali Clem Burn tyrmäsi täysin sekä mun soitto- että varsinkin laulusuoritukset. Ja niin. Terry Wanker latoi sen 100 puntaa siistiin pinoon pöydälle ja sanoi, että see you, bye bye. No, mä tulin Suomeen ja tsekkasin tilanteen ja totesin, että nyt ei muu out. Nyt on pakko pirautaa Pekalle. Siltä istumalta sovittiin levytysdiili Armion Pempan uudelle Hula-Hula-levymerkille ja Sinkunaa puolelle tuli sitten tää päättyneet on päivät, jolloin teitsä miten vain, no niin. Ja
Sitä myytiin taas se 1000 sivaletta sinne Yleisradion levystöön, eli nykyiselle Tsekin puljulle. Siis radiomafialle vai? Mm. Tämä Bill Baxter otti muhun yhteyttä, eli lähinnä sitä kiinnosti rahoittaa se rundi, tietysti mun rahoilla. Mutta siinä sitten todettiin, että se ei onnistu, koska mitään rahoja ei ole olemassakaan. Yeah. Niin Bill kävi Central soittimesta Töölönkadulta ostamassa osamaksulla Colorado kompiskitan ja halvimman Max Voxin mikin, mitä löytyi. No niin. Ja seuraavana päivänä mentiin studioon, kun koko yö oli ikäksi sävelletty sitä materiaalia. Ja yhteistyö Baxterin kanssa jatkui vielä tämänkin levytyksen jälkeen. Eli Bill on sitten vierailut kitaristina ja laulajana myös sun muissa projekteissa. Muun muassa TV-sarja Bye Bye tunnusmusiikin te olette säveltänyt, sovittanut ja sanottanut yhdessä. Aivan. Aika yllättävää on kuulla tämä samainen Bill Baxter kitaroinen pari vuotta myöhemmin aivan toisenlaisissa tunnelmissa, eli komppaamassa poikaduo Pasin ja Heikin country-rautalankakappaleella. Miksi kuljen? Tosin tässä solistina on pelkästään Pasi, koska Heikki oli tuolloin hoidattamassa itseään ilokaasulla Pukinmäen parantolassa. Niin, kun siellä me treffattiinkin silloin ekalla kerralla, kun tosta pantiin letku ineen ja ei muuta kuin litkut suoneen ja täältä ne tulisi tulos. Sieltä kun lähettiin, niin mä olin kuule huippukondiksessa. Pää pelasi kuin parta veitsi ja pohkeet oli kuin pussi housi. Kyllä, kyllä. Kurkistaessani ampuma-aukosta sisään hunajapurkkiin tunsin kuinka ilokalikkani kovettui ja orkkukeppi ojossa ryhdyin lähemmin tutkimaan jouhimertaa kuin uroshuora tai horokolli. Temmi taisteluasennossa näppäilin kimmakaverin karvahaitarista kipakat polkat, jonka jälkeen suoritimme niin sanotun kuivapesun ja rasvahuhtelun useampaan kertaan. Leputin lertsikkaa Revanderin eli Renttäsen päällä ja jo kohta saivat naavapallit taas sellaista kyytiä, ettei paremmasta väliä. Kirjoita ja kerro, kuinka Koe-eläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radiomafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024, Yleisradio. Siis Radiomafia, Koe-eläinpuisto, postilokero 17-00024, Yleisradio. Ohjelmaanne kuunnellessa sujuu se patja tanssikin paljon paremmin ja vähän kokeneempikin majavan pamputtaja saa uusia ideoita, vaikka emännällä olisi kukinta aika, eli rättärit ja happy days. Me jatkamme tätä muistojen matkaa edelleen yhdessä Hinkki Hackmanin kanssa täällä Karlsgårdin kuistilla ja sulla on nyt siinä niitä alkuperäisiä valokuvia sun uran ehkä erikoisimmasta koukerosta, eli hermafrodittihahmoisesta sukupuolettomasta tai oikeammin kai molempia sukupuolia edustavasta laulajatarpoika Nyrkki Kyllikistä, jonka image oli yhtäältä herkkä ja haavoittuva, hienosyinen, jopa hektinen, kuten tässä lehdistötiedotteessa ja levyyhtiön infossa todetaan, mutta toisaalta myös nyrkkiä käyttävä arvaamaton ja aggressiivinen raju rankka rakastaja, vaikka se todellinen läpimurto jäikin tekemättä tai pelkäksi haaveeksi. Ja tähän vaikutti myös tällä kertaa isolla rahalla rakennettu yritys valloittaa maailma, tai ainakin Lontoo, mihin nyt yritettiin perusrokkia vääntävän Power Towerin voimin, joten ne kotimaan kummalliset kuviot jäivät taakse. Ja ehkä parempi niin menee ja tiedä. Meillä on nyt kuitenkin arvokasta autenttista tallennemateriaalia Power Towerin Slasher Clubin keikalta, jota myös rockradio ja tuolloin Lontoossa sekalaisissa työ- ynnä muissa tehtävissä touhunut Tero Liete olivat tietysti seuraamassa. Tämä äänitys on tehty uuden vuoden aattona, eli 31. joulukuuta 1989, ja paikkana siis Lontoon Bi ja transseksuaalien suosima Slasher Clubi Kensingtonissa. Eli kovin kaukana ne kotimaan kummajaiskoukerot ei kuitenkaan olleet, siis tämä nyrkkikyllikki touhu, kun sä Power Tower-bändin laulaja kitaristina kiipesit lavalle, ja arvostelijat saivat taas arvuutella, että millä kielellä ne biisit esitettiin. Joo, no näin on. No millä mielellä tai minkälaisin ajatuksin ja suunnitelmin sä katsot sitten tulevaisuuteen? Täällä Karlsgårdissa asuu muitakin menneiden vuosikymmenten musiikin tekijöitä ynnä muita taiteilijoita, joten ainakin edellytykset esimerkiksi comebackille ovat olemassa. No, kun ei tässä oikeastaan koskaan edes lopetettu tai siirretty sivuun ainakaan omasta tahdosta. Et sikäli mä en kyllä puhuisi mistään comebackista. Ehkä me munkkiveljien eli näiden Bullshit Brothersien kanssa kehitellään sitä festari-ideaa. Niin joo, teillä oli semmoinen idea. Kun näkin, ainakin Jack ikkusi sunajaa, kun se kuulisi, että on vanha jengi koossa taas. Kyllä.
Mulla on kasetilla yksi Harmatsekin heittämä Styge. Tosi mä en ole ihan varma, että mikä versio se on, kun kaikki oltiin niin kaasussa siellä päällikköpäivillä. Mutta mä olettaisin, että se on tää, kun tässä saa sen taas sanoista selvää. No, kuunnella. Tai sit se oli Tero. Se voi olla, että se oli Tero. Kun ne tuli sen yhden Tuulan kanssa kuokkimaan sinne seminaariin. No niinpä tietysti. Ja kärryttelee niitä siggejä, vaikka siellä oli röökaaminen kielletty. Mut tässä olisi Naralla se lietteen työtsy Elvis-imitaatio. Se on kuulemma vitun hyvä. Joo. Mulla unohtui mankka päälle, kun Tero tempasi Jackie Handyst sen laulumikin ja rupesi rallattelemaan. 19.21 Paul kuiskasi ja yritti näyttää miehekkäältä. Sanoinhan, ettei lauantai-illasta ilman keppiä, siis Radiomafian koeläinpuisto-ohjelmaa selvitä, kirkui Jackie, eikä pitänyt varansa, kun kävin istumaan hajareisin hänen kasvojensa päälle. Onneksi ohjelma kestää täydet 2 tuntia, mikä lienee jo tämän alan ennätys, hihkui Tero tutkaillessaan muistiinpanojaan. Koeläinpuiston uusi lähetysaika ja ohjelman kesto on heti merkittävä muistiin, siis lauantaisin 19.21 ja laadun takaa Radiomafia. Ja tämä koko viikko on kosmisen valon viikko. Mä luin jostain jo, että en on, että... Et sen takia täältäkin on nyt sammutettu nuo pihavalot, tai sit mä oon unohtanut maksaa sähkölaskut. Se voi veikkaan tätä viime mainittua, joo. Ja siitä tuli mieleen, että kerran kuultiin Björkhagenissa ihan tavallisella tanssilavaa keikalla ja skulattiin sen jotain chirpi chirpi chirp chirpii ja rocki baby, niin mulla sekos askeleet tai jotenkin mä sähläsin tossuun siihen styrkkarin johtoihin, että se katkesi ja samalla osui nää törröhuulet mikki ihan voi vittu koko vintti pimeni tai sen riemuliiteri, kun pääsulakkeet poksahti sähkötaulusta. Kato helvetti. Jengi oli niin jurrissa, että ei edes hogannut mitään, kun me jatkettiin Snuddy Breakin jälkeen skulaa sitä Rocky Babyä. Vittu oli vaikea laulaa se laastarin suussa. Niin varmasti. Mitä sä hinkki kaikille sun sadoille ja tuhansille ihailijoille tai nuorille aloitteleville musiikin tekijöille ja tulevaisuuden ammattilaisille haluaisit nyt sanoa? Eli osaisit sä kiteyttää johonkin kuningas ajatukseen sen olennaisen asian sisällön, mitä sä muutamalle 100 000 kuuntelijalle nyt näistä menneistä vuosista ja vuosikymmenistä haluaisit sanoiksi pukea ja opetukseksi ääneen lausua. Onko sulla mitään erityistä nyt mielessä? On toki, mutta en mä niistä ääneen voi puhua. No. Se olisi hyvä muistaa, mikä se olisi, kun tällä story tässä on tuntitolkuun stikattu, että älkää unohtako, että hän on täällä tänään. Ja valitettavasti vielä huomennakin, no niin kuin niin. Lietteen Blöre aina sanoo. No niin, eiköhän siinä ollut ajatusta jo ihan yllin kyllin. Ja mä voisin vielä lainata yhtä mun lempibändiä, eli The Beatles-yhtyettä, ja todeta niin kuin John, ja Paul, ja Steve, ja Harold, että she loves you, yeah, yeah, yeah. Ja myös täällä Karlsgårdissa on siis huomioitu tämä kosmisen valon ilta, tai sä sanoit, että täällä sitä vietetään koko viikko. No niin, ne on niin mielenkiintoisia juitsuja ja jubinoita, että vittu, vois vaikka koko loppuvuoden jatkaa niitä juhlia. Niin varmasti. Jos se vaan musta riippuisi, mutta tässä on nyt sullekin ikiomat taivaanrannan haalarit. Ja sitten tämä villalangasta virkattu mietintämyssy, eli hinkkihattu. No kiitos, mä kokeilen tätä hattua sitten vaikka kotona päähän, ja nämä haalarit nyt on niin rivon näköiset tai kireet tuosta yhdestä paikasta, että mä nää lahjotan siihen teidän hyväntekeväisyystapahtumaan, ole hyvä. Joo, ai siihen aurinkolaiva ja taustasäteilyfestivaalien No Anarkki-keräykseen, no, vai? Mikä se nyt oli? Joo, no mieluummin mä ottaisin fyrkkana sen lahjoituksen. Eikö, ota tästä nää haalarit? Samalla toivoisin, että sä duunaisit nimmarin tähän mun lahjoituslistalle ekana, jos sopii. Minä vai? Sinä. No, kun se tekisi hyvän vaikutuksen, se Mika tai Uffe vai ootko se Kati Sundqvist? Eli sä vedit vaan ne villahaalarit siihen tavallisten toppahaalareiden päälle ja pipon päähän, eli nyt sulla on 4 myssyä ja vielä reggae-lätsäkin päällekkä. Joo, kato, jää kädet vapaiksi. Ja fikkaa mahtuu muuta selää, kun luonnosta voi löytää melkein mitä tahansa. Mitä sä oot sitten löytänyt? No mä oon täältä Oscar Nessistä löytänyt kuolleen oravan, elävän rotan ja venäläisen sotilaan luurangon. Hyi helvetti. Maasto jeepin ja yli 1 000 000 erilaista kiveä. 3 navettaa ja Iggy Popin kasetin. Mitään tällaista pelkkää lälläri- tai rällärimusaa te ette sen taikinatykkibändin kanssa ole kuitenkaan tyytyneet keikoilla kuulemma esittämään, vaan tarjolla on ollut myös sitä rankempaa kamaa ja törkeämpää tavaraa, eli roisimpaa räimettä ja
hevin vatkaamista killeriä, kuten sä itse asian ilmaisit. Miten tää viimeisin bändi eli Taikina tykki on tuolla keikolla otettu vastaan? No, ekaksi ne on avannut oven ja joku järkkäri tai ravintoloitsi on tullut tervehtiin ja samalla todennut, että se olisi kiva, kun illalla olisi taas tupa turvoksissa. Tero Luotola tässä, Haudi. Jörnimisen jälkeen toisiksi parasta ajanvietettä taitaa olla Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman kuunteleminen. Ja jos mä satun ole yksin, niin mä saatan tehdä sitä yhtä aikaa. Tätäkin ohjelmaa sponsoroivat Letkoliitin keskus Oy, miesten asusten valmistavo ja pukuvuokraamo R. Aaltonen sekä Siementukku Järvinen ala Tikkurila. Radiomafia kiittää. Joo, mutta en mä edes jää tänne yöksi, enkä muutenkaan yleensä kaveraa kaiken maailman hintapulien ja hiippareiden kanssa. Ja mitä taas siihen viinan kanssa läträämiseen tulee, niin mä en koskaan nauti työaikana pisaraakaan alkoholia. Ei kun, nyt sä et tajunnu, mitä mä tarkoitan. No, mutta mä en nyt kuitenkaan halua hunajatervaliköriä, enkä edes yhtä huikkaa kenenkään pullosta. Ei kun Jöörän, hei, mä tarkoitin, että jos mä otan huikat tai knyypit, niin onks teillä vielä sitä hunajatervaliköriä? 19-21 nahkat on yleensä niinku kauneimmilla. Tosi siihen vaikuttaa myös se, että samaan aikaan tulee Radio Mafiasta lauantai-iltana koe-eläinpuisto-ohjelma, eli Olavi Granström Show. Siis Radio Mafian taajuudella lauantaisin kello 19-21. Minä lähden nyt näkemiin vaan. Tämän piti olla niinku mukana messissä siinä tämän vuoden syksyn sävelessä. Mutta tämä Stygge valmistui vasta tällä viikolla. No niin. Vieläkin pitäisi perkussiopuolta lisätä. No jos te jäätte lisäämättä perkussiopuolta, niin mä lähden tästä saunaan. Voisit paukuttaa tai tömistellä näitä namibialaisia tumpatamtamia. Niin, no eli tämä Stygge on nimeltään Syksyn surulliset lehdet. Ja mä skullaan vaikka vähän sitä melodiaa. Siis tässä vai ulkoterassilla? Are you ready? 1, 2, 3, 4.